piti tänään kuvata teille ihan asiavideota, siis asioista, joista haluan teille puhua tai avautua kameralle. Mut tällä hetkellä luonnonvoima nimeltä Tuuli pilas mun kaikki videot. Ja pilaa luultavasti tämänkin. Ihana kohina, voitte kuunnella sitä siellä taustalla. Mä oon seikkailemassa, mulla alkaa 2 tunnin päästä työt, mut mä lähdin silti käppälee ja mun pitäis laittaa saldoa mun puhelimeen. Mä en oo voinut soittaa 1,5 kuukauteen kellekään, koska mä en vaan muista olla tästä hiton saldoa. No, en tiedä. Onneksi on WhatsAppit sun muut. Netti mulla toimii kuitenkin koko ajan, että. Ei se mitään. Seikkailu on ehkä niinku parasta. Siis, mä en tiedä miksi mä oon jättänyt tän vähemmälle. Miksi mä oon ollut niin laiska ja mä en oo niinku lähtenyt. Siis ihan ylipäätänsä niinku kävelemään mettää, luontoa, tänne pois kotoa. Muualle kuin töihin ja kotiin ja... Koska tää on tosi jees. Saat katella maisemia, nauttivaa olostas ja... En tiedä, mitäpä tähän lisäämää. En valita tällä hetkellä. Paitsi ehkä vähän sitä, että mun pitää mennä töihin ja... Tää ihana tuulinen sää ei oo kauhean kiva mun tukalle, koska nää ei nyt taho kestää millään niinku paikallaan. Tämmöstä... Tosi kivaa. Tiedättekö, mä näytän nyt ihan sille maailman karvasimmalle ihmiselle. Joo. Mä oon siis täällä pakosin härällä. En mä tiedä, onko pakosin fugen. Whatever. Siinä se jättimäinen härkä on. Näettekö? Kuinka kauas mun pitää mennä? Ei kai siinä. Mä lähden lataa saldoa puhelimeen ja... töihin. Perkule. Ei jaksa. Olisi paljon kivempi olla tekemättä vaikka mitään, mutta ei se mitään. Tää on kyllä paha tää etukamera juttu, koska mä katon koko ajan tohon ruutuun, enkä tohon kameraa. Mutta nyt ei mulla muuta. Hauskaa tiistaita kaikille!